Nousee katseet valoon, niin siellä oli pikkuongelmia. Kantola alkaa pyörällä keulimaan. Tarkoittaa sitä, että tipahtaa tuossa lähdössä. Siellä muun muassa Matikainen pääsee kuittaamaan vai pääseekö? Ei pääse, kyllä siellä Juho Kantola nappastaan paikkaansa takaisin huolimatta siitä, että pyörä lähti tuossa keulimaan Rasmus Nurmen johdolla. Ja Rasmus Nurmen ajaa takaa sitten nähtävästi Hugo Freiman, näin sanoisin, kun mennään kohden Las Palmaksen mutkaa. Lähdetään sieltä tulemaan takaisin päin, eli sitten täydet koneeseen. Eli Rasmus Nurmi kumminkin vetää tätä porukkaa, ja olisiko sitten Hugo Freiman, joka tulee siellä kakkosena, se nähdään ihan sen kuluttajan näyttäisi siltä, että se on Hugo Freiman, joka tulee siellä kakkospaikalla, mutta varmistetaan se juttu, kun saadaan parempi näköetäisyys, kuka missä joka tulee siellä kakkospaikalla, mutta varmistetaan se juttu, kun saadaan parempi näköetäisyys, kuka missäkin menee. Rasmus Nurmi siis pistejohdossa, reilussa sellaisessa, eli 15 pisteen kaula Arto Matikaiseen, ja Anttilainen tulee sitten siellä kolmantena, kun selvitetään neulan silmä. Ja kysymyksessä on siis 14 kierroksen suunnitelmasta kilpailu. Rasmus Nurmi, Freiman, tulee kolmantena, 4. Andre Costa, 5. Arto Matikainen, 16. Sarapik, 7. Tuomas Soinen, 8. Fredrik Meriväli. Vähän tuo 4. Puuttaa sitä hiukan poskelle jo. Ja tiukkaa taistelua tuolla kärjessä. Rasmus Nurmi siellä saa katsoa Hugo Freiman tulee todella lähellä. Juho Kantola, sitten Andre Costa. Siellä on metsästämässä sitten sijoituksia tuolla vähän korkeammalle. Ainakin hakemaan sitä paikkaa ja hyvät on yritykset, kun tullaan sitten Rasmus Nurmen johdolle edelleenkin. Rasmus Nurmi tällä kaudella voitosta käydet pojat. Ja näin täytyy sitten kierros 3, ja siellä tullaan edelleenkin Nurmen johdolla. Rasse vetää ja Nurmen seuraa. Ja sieltä tullaan. Rasmus Nurmi tällä kertaa pystynyt kasvattamaan hieman enemmän eroa. Se oli sekunnin luokkaa tuossa edellisen kerroksen aikana. Nyt se on kyllä varmastikin enemmän kuin sekunti, kun Rasmus Nurmi pistää menemään Lemminkäisen mutkaan. Selvittää Rasmus Nurmi näin tyylikkäästi, yhtä tyylikkäästi Hugo Freiman, kolmantena sitten Juho Kantola, 4. on tällä hetkellä Arto Matikainen, Andre Koster tulee sitten seuraavana, eli 5. Sitten meillä on tämä ryhmä, Silvester Sarapik, Tuomas Soinen, Fredrik Meriväli. Kun taas tullaan, sitten se oli sekunti se ero Rasmus Nurmi ja Hugo Freimanin välillä. Sekunti. Ja sitten oikea neulan silmä, ja siellä Toni Collin on se kaveri, joka on ensimmäisenä. Hänen takanaan sitten Elli Eronen, ja tämä pari on kaverin taakse, eli Uku Kanneliin tulee sitten sinne taakse. Ja taitaa mennä tuossa neulan silmässä ohi, niin meneekin, ja täältä tulee sitten Eronen. 11, 12 nyt on. Pian sitten pitäisi voittajan tulemaan tonne ruutulipulle, ja se voittaja sehän on Rasmus Nurmi. Nurmi kasvattaa tätä. Tällainen hetkinen sana. Ja täyden pisteiden mies Rasmus Nurmi. Ei muuta kuin Michelinin lippikset päähän, ja sieltä sitten lahjakortteja, jotka voittajalle 152 100 ja 3 50 € Michelin lahjakortti, ja hienot on lipikset pojilla.